No niin, loistavaa päivää vaan kaikille katsojille jälleen pitkästä aikaa. Ei ole nyt pitkään aikaan tullut tehtyä näitä projektivideoita yhtään, mutta tosiaan, tässä on nyt lyhyt päivittelyvideo, että mihin tällä hetkellä mennään. Eli, niin kuin näkyy, niin Mazda on nostettu tähän pukeille tähän talliin. PX on siirretty nyt pois edestä ja se odottaa hetken nyt omaa vuoraansa, mutta Mazda on tosiaan tässä nyt, koska Mazdalla on vähän pikaisempi tämä valmistumisaikataulu, joten nyt tehdään Mazdaa. Ja tosiaan, nyt kun tämä Mazda on tässä pukeilla, niin näkyy, täältä on irrotettu vähän renkaita ja takaa on jarrut auki ja tästäkin on vähän hiottu ja leikottu, siihen tulee uutta paikkaa ja takapuskuri on otettu irti. Ja tosiaan, Mazdasta on piakkoin tulemassa lisää videota. Ja tiedossa on siis jarrujen kunnostusvideota. Sitten näistä peltihommista tuloo vähän ehkä myöhemmin videota. Sitä en lupaa, koska sitä tuloo. Sitten täällä on saatu Mazdasta jo uusi bensatankki on valmisteltu täysin kiinni laitettavaksi. Siellä on jo letkut kiinni ja kaikki. Käyty ostamassa uutta bensaletkua ja bensatankin korkkikin on hommattu uusi. Tosiaan en tiedä, onko tätä näkynyt aiemmilla videoilla, mutta tosiaan nämä kaasujouset on tästä takaluukusta hajalla. Ja nekin on tähän jo ostettu ja paljon muutakin uutta osaa on ostettu tähän Mazdaan nyt lähiaikoina. Ja niistä tuloo sitten myöhemmin vielä videota, että mitä kaikkea on ostettu. Ja puskuri on nyt tosiaan tuossa pudotettuna ja jarrut on auki ja vähän peltihommia. Moottoritilaan ei ole sen kummemmin vielä kajottu yhtään, muuta kuin täältä on saatu selville, että laturi ei lataa. Tää on katsottu tuolta yleismittarilla, että laturi ei ollenkaan lataa, kun auto on käynnissä. Että, se tosiaan pitää ottaa myös johonain vaiheessa irti ja sieltä on luultavasti vaan hiilet mennyt, että hiilet sitten vaihtaa sinne laturiin. Mutta tosiaan, mennään katsomaan mitä PX:lle kuuluu. Elikkäs täällä on meidän PX-vanimme. Se odottaa siinä nyt edelleen. Se on vähän lumenpeitossa, mutta mä en nyt tällaista yhtään enempää sitä kaivelemaan esiin. Mutta tosiaan sitten kun jatketaan taas Citroen projektia, niin tuon Mazdan jälkeen, niin tästä autosta aletaan irrottelemaan osia ja kattelemaan niitä sitten tuohon GTI:n paikoille. Niin kuin esimerkiksi täällä oli tämä konepellin tuulihaka- ja lukkosysteemi. Ja sitten täällä oli tuo takaovi oli suora tässä, niin se tulo PX:n paikalle. Ja oli tässä sitten muutakin vielä pientä pölykapselia ja valoja JNE. Mutta mennään katsomaan nyt sitä GTI:tä. Joo, eli GTI PX on täällä nyt kaikkea harmiksi joutuu olemaan lumikinosten keskellä. Tämä nyt odottaa vuoraansa, että se pääsisi tonne talliin, kun Mazda-projekti on tällä hetkellä meneillään. Mutta tosiaan, niin kuin viime jaksoissa jo nähtiin, niin tämä auto on nyt siinä kunnossa, että tämä käy ja liikkuu. Jarruja ei oo. Ja jousitus ei toimi. Eli kunhan Mazda saadaan valmiiksi, niin sitten palaillaan taas tähän Citroen PX:n pariin. Joo, ja täällä on tosiaan Fiesta kolmoskoppainen. Tätä ei ole varmaan aiemmilla videoilla vielä näkynytkään, mutta tämä on tämmönen peltorässi tosiaan vaan. Ja tää on nyt toiminut hetken varastona näille Mazdan puretuille osille. Tulipahan tällainenkin autoesittely nyt tähän, vaikka tuosta juuri mitään näykkää, kun se on kaikkien kinosten alla, mutta tosiaan tällainenkin Fiesta täältä löytyy. Mutta me palaillaan piakkoin uusien Mazda-projektivideoiden pariin. Eli Mazda-projektivideota on luvassa ihan piakkoin ja palaillaan sitten parin viikon päästä asiaan.
pistosaha.